laskut tehtynä. Tuossa on keskipäivän latituudin laskettuna ja nyt tulee se. Tää on se kaveri, ketä kiipeä tonne Kuomin päähän kohta. Siinä Mauri laittaa pientä diskeretin palasta tonne AG:n ja mitä? Woohoo! On tää aika paljon mukavampaa. Tämänhetkisen Galiana vauhtiennätyksen haltija. No minkälainen aamu on ollut? Tää nyt erilaisia delfiinejä kuin aikaisemmat. Okay,
Kaula on vähän kanssa. Ei säästä. Valuu tämä. Ei, ei. Ei, siellä on ne kaksi mustaa salkua. Tää on tänne päin. Saa. Viivi elää. Voi saa. Oikeesti suuja nenä tän. No niin, ja nyt poseeraa tuohon mukaan poseeraamaan. Anton heittelee sieltä niitä. Otat oikein nyrkin selkoa. Mitäs moni on kysellyt, että mitä täällä eteläisessä? Tässä kohtaa niinku piskaaja tulee uitumaan. Ja sit kun näitä kuvia kehitellään tuon onilassa, niin kyllä sit niinku muillekin valkeneet. Puista. Mites nytte? Mites nytte? No nyt elämä alkaa maistumaan pikkuhiljaa. Galianan päämastossa aika korkealla spinnu vetää. Olen tekemässä täällä